Howdy ho. Kyykyssä jalkojen asennolla on hirvittävän suuri merkitys voimantuottoa ja siihen, kuinka syvälle sä pääset ja missä se tuntuu. Tähän liittyy vahvasti lonkka ja lonkan kierto. Meillä on kaikilla vähän erilaiset rakenteet ylipäätänsä. Totta kai jalkojen pituudet, torson pituudet ja muut vaikuttaa siihen, mutta nyt keskitytään siihen jalka-asentoon, johon vaikuttaa hirvittävästi lonkan kiertoa, ulko- ja sisäkierto. Sen voi itse määrittää tietenkin kotona menemällä kyykkyyn siinä luonnollisasennossa, kun tuntuu parhaimmalta. Mutta siihen on myös hyvä tapa fyssarit ja hierojen, taikka ihan itsekin testaamaan, mitä nyt mennään testaamaan. Lonkan sisäkierron jumitus, ulkokierron jumitus. Niistä voidaan päätellä oikeasti, mikä on optimaalinen tapa mennä alas jalkojen asennon osalta. Onko ne suoraan, onko ne ulospäin, kuin levällä ne on. Käydään testaamassa tuolla HC-hieronnassa minun liikkuvuus ja annetaan vähän myös liikkuvuusharjoitteita sitten siihen. Nyt ollaan HC-hieronnalla Keilaniemessä. Ja me testataan nyt tässä useammalla eri testillä mun lonkan kiertojen sisä-ulkokiertoa. Joo, kolme eri testiä tehdään, eli flexio, extensio ja sisä- ja ulkokierto. Ja sitten katsotaan tuossa tuo lonkakoukistajan kirjoistusta edestä. Nähdään vähän, mihin suuntaan mun niin periaatteessa pitää jalkoja viedä, kun mä kyykkään. Mä tiedän sen jo, mutta tässä siellä vaan varmistetaan se, että mä varmasti on oikeassa. Ja sitten näette, minkälaisella testillä te pystytte tekemään tämmöisiä testejä itsellenne. Määrittelet joku kyykky syvyyden, mikä tuntuu hyvältä, ja leveyden jalkojen oteleveyden ja sen jalkaterän suunnan. Sitten testaatte nämä perään, niin saatte varmasti varmistuksen siihen, mikä on teille luonnollinen tapa kyykätä. Siitä näitte nytten pikkasen, miten sitä mobilisoidaan lonkan koukistajia ja kiertäjiä, sisäkierto, ulkokierto. Haastavaa se on, ja varsinkin kun kovissa nostoissa, niin siellä ihminen pyrkii ottamaan kaiken hyödyn kaikista lihaksista, jolloin alkaa tulee polvien sisään mennä ja muuta. YouTubessa löytyy paljon linkkejä tuosta Knees Cave In -ongelmasta, valkuusongelmista ja muusta, mitä kyykyssä tulee, kun lähdetään alhaalta ylöspäin, niin polvet sisään. Mulla se on 5 senttiä vasen polvi, mikä oli, eikö ollutkin, vaan se oli se ongelma. Vaan se oli ongelma. Joo, niin se on vähän juntturassa, se meni siitä tieneisyydestä silloin vähän pahempaa kuntoa. Nyt koitetaan kuminauhalla kyykkyä, aletaan vähän työstää sitä, että mä pystyisin pitää se polven ulkopuolella. Mä kuvaan jonkun reeni jossakin vaiheessa, näette sen ongelman suoraan edestäpäin, mitä siellä tapahtuu ja mitä mun pitäisi välttää. Nyt mä lähden Alluun moikkaan, mä käyn hakemaan sille Motonetista niitä harjoja, mitkä siellä oli ihan kusisia, niin mä käyn yllättäen. Kiitos Toni sulle. Ja Facebookiin linkki löytyy siitä descriptionista. Tulkaa hierontaan plus. Täällähän on Kryohoit. Tämä vehje on loistava. Jos mitään kipuja tai muuta vastaavaa on, niin siis voin sanoa, että tämä toimii. Ja sehän oli hieronäyhteydessä 12 euroa vaan hieronnan lisää. Niin, eli tuutte hierontaan ja sitten nappasit ton. Ja voin sanoa, että jos haluatte kipua, niin tämä on vittumaisimpia vehkeitä. Varsinkin mennään lähelle jotenkin tuommoista niin luuta. Niin, luun lähes on pahin. Joo, ihan hirveä. Siinä mennään lähelle 0 astetta, että ihon pinta. Mut toimii, niin tulkaa koittamaan hieronnan yhteydessä. Löydätte Keilaniemestä HC-hieronta. Pistä linkit sen descriptioniin. Kiitos Toni. Hei, mä löysin Aksun täältä silloin saastekkoina. Teillä on vielä tuommoista lientä jäljellä. Onko tää ihan sitä oikeat saastekkoja? Joo, kattokaa, tätä kuuluu juoda. Onko se ostettu sieltä? Joo, tämä on itse asiassa Kiinasta. Oliko se mikä maakunta olikaan? En nyt muista. Olisiko ollut Wuhan, mutta joku sen kuulonen paikka. Ei vaan edullistahan. Tuu mukana, eli Tukusta saa. Niin, en mä tiedä mitä eläintä tämä on, mutta kyllä tässä mä pystyn niinku osoittamaan, että tässä on proteiinia, koska mun lihakset on kasvanut tosi paljon, kun mä oon syönyt. Ei se kukaan syö tuota ihan vitusti. Joku toinen köyhä bodari. Allu.
Okei, no. Se syö tota ja sitten niitä kinkkusuikaleita, mitä sieltä saa. Tuota samasta salattikasta. Siis kyllähän tätä käytetään tosi monissa ravintoloissa. Monet ei tiedä sitä, niin on niinku broilerina. Älä kerro enempää. Ei tarvitse tietää. Se sanotaan nyt tälleen, että kaikki intialaiset ja kiinalaiset ravintolaketjut käyttää paskaa pakastekanaa. Eli on kaikki 7 niitä. Euroa kilo tukusta. Niin, no ne maksaa varmaan vielä vähemmän, ne tietää kaikki meistä. Mutta tota... Ai että. Mehän ei saastekanoista välitetä. Shampoo. Me syödään sitä, mikä on tota ravitsevaa ja edullista. Niin on vittu proteiinia kuin proteiinia. Kyllä, mä oon sitä mieltä. Saatana lihassa tiedä, onko se nyt kiinnostavaa. Nimenomaan, ja tota noin, niin kyllähän sitä sit suomalaista haluaa tukea, mutta jos teillä olisi mun tulot, niin te kyllä ymmärtäisitte sitten nämä, niin mihin sijoitetaan. Mun niin kuin rahankäyttötaidot, ne yhdistettynä, niin sitten kyllä tekin soisitte. Suomalaiset tätä. Vois alkaa sen verran panostaa, että olet omaa saastekanaa. No nimenomaan, kun juulissa pystyisi nimenomaan, että... Niin. Että tuota, kilpailuttaisiin sen laadun niin paska, laadun, että tulisi niin huono laatusta, että pystyy muuta. Kusisen näköisiä kanoja, tiedätkö sä, että vittu, että nämä on munin. Niin just, että semmosia, että ne ei näytä hyvältä, mutta sitten niissä on samat sisällöt, niin kuin sisällöt kuitenkin. Että. Ei se mitään, mä lähden Allulle moikkaan. Hei, oli kiva törmätä. Tuota. Meillähän ei ole mitään biiffiä ollut missään vaiheessa. Ei, meillä on kuin ihmiset luulee. Ihmiset vaan luulee, kun me ollaan vähän semmosia kärkkäitä välillä, me vaan härnätään toisiaan. Ihmiset luulee. Eikä me ei oteta tosissaan nimenomaan. Me mennään vaikka reenaamaan tässä joku päivä jalat tai joku semmoinen lihasryhmä, mikä on pitänyt. Pystyn mä siis reenaamaan, mutta siis mä en pysty sanotaan näin, että raskaat kyykyt ekana liikkeenä ei toimi. No, ei. Ne vaan kipeytyy pitkällä tähtää. Mä pystyn yhden kovan treenin tähän vaikka kahdella huntilla kyykkysarjaa, mutta sit mä en pysty tähän sitä kuukauteen. Mutta jos mä teen ojennukset, prässit, eka, sit se kuorma on semmonen siinä kyykkyliikkeessä, että mä pystyn sen tähän niin tehokkaasti, että se kuormittaa lihasta, mutta se ei kipeytä sitä jännettä niin paljon, että mä pystyn tehdä jo joku 5 päivän päästä uudestaan. No me ei, minä en millään isolla kyykkää käyttää. No mutta kaikki mennään on suhteellista. En minäkään niin kuin, vittu, verrattuna noihin oikeisiin bodareihin, mä oon ihan heikko. Mutta kyllähän mun mä puhun lähemmäs 2 huntia, jos no, on kuorma. No mä semmoista, 160. Niin se, sillä sai virkätä niin vielä. Antuan Valaan tekee 160 kyykkyä kolmantena liikkeenä. Ja sillä on aika hyvät jalat, mä voisin sillä väittää. Sillä saa tehty. Mulla on huono, että niin. Mä en millään kanssa. Onhan se nyt paremman malliset kuin mulla ainakin, mutta... Sitten me voidaan mennä haukkumaan toistamme reisiä vuoropäivänä. No mennään haukkumaan. Ei ole haukkua omia enää. No niin. Palataan. Nyt pitäisi alulle löytää täältä Motonetista teräsharjoja. Mutta etit täältä nyt sitten saatana kaauksen keskeltä yhtään mitään, mutta eiköhän mä nyt löydä täältä kaverille uudet harjat. No nyt. Tämmöisellä se kittiharjoja on veivas. Tämmöisellä se niitä kittilastojen putsaili. Josko nyt tämmöset sille ostais. Tuo hieno paketti on kultaista ja ties mitä juman kautta. Täällä on hyvä hios sitten, etenä mitä. Ei vitsi, punaista, keltaista ja sinistä. Aivan mahtavaa. Ja tommoset pienemmät vielä. Mä ostan kummakin sinne. Ton ja ton. Yes. Mä en edes tiedä, onko se paikalla se äijä täällä. Kyllä siinä auto tossa on tuo hirvitys. Järkyttävällä vanteella. Tosta ja mennään katsoa, onko isäntä kotona. Siellähän se on. Hei. Juman kautta. Mulla on sulle lahaja. Kato, kun ne sun saatana harjat oli niin persästä. Ai vittu. Nyt on kyllä pula, nyt kelepaa. On mulle harja, joka lähtee Juman kautta. En tiedä, kuinka olen tullut toimeen ilman Mr. Magic Mikein toimitusapua. Ja tiedätkö mitä? Ne isot harjat, jos et mitään tee, niin kyrvän vartta ja pähkinöt on pienellä. Mä oletan, että sä oot kokeillut. joo, koitin siellä ai paikan vitsi. Päälle. Tämähän tuli sopivasti. Niin. Yhtiömme kiittää kumarta. Joo, kato, kun ne oli niin karmea se kitti lastaharja. Niin, no me mennään edelleenkin siinä samalla. No, nyt voit vaihtaa eri väristä löytyy kyllä. Ja on kaikki. Ai että, kyllä nyt on. Kyllä nyt kelepaa. Allu lupautui juuri podcastiin. Mä kyllä, täällä ihan ohi mennyt lupautui oikein. Mä oon houkutella sitä niin viimeistä kyllä. 10 vuotta podcastiin. Mennään taas meille istumaan. Joo, mennään istumaan. Mites se liiketunnistus on? Ei sun edelleenkin se sama. Mä en kerkenyt koskea, en mihinkään. Siis, ensin meillä oli vähän hiljaisempaa tammikuussa, mutta helmikuuta on räjähtänyt. Tää me ollaan niin kuin aivan totaalisen juttuvassa.
Mähän olen sähköasentaja. Tiedätkö mitä? Ainakin kaksi asiakasta on tsiikannut ja sanonut, että kun on tuonut asiakkaan, että onko tämä niinku Maikin kanssa tehtävä projekti? On oikeasti, ainakin kaksi asiakasta. Eli kyllä meitä jotain meidän asiakkaita myöskin seuraamme. Me tullaan tekemään tämä jossakin vaiheessa uudestaan tämmöinen case. Joo, siis olisi makea tehdä sellainen jostain vähän spurkuautosta tehdä siihen erikoismaalaus. Esimerkiksi pitsiväri ja sitten vähän marmoriväriäystä ja sen sellaista. Se olisi aika. Mä haluaisin aivan siis... Silleen, että se väri maksaisi niinku, siis 10 kertaa enemmän kuin se auto, mutta vaan tehtäessä. Mun unelma olisi ihan omistaa Datsun 100A, joka olisi tehty oikeasti. Niin, mutta jos sä teet siihen jotain oikeasti kummallisia värjäyksiä, niin sen auton arvo laskee huomioon. No eihän sen arvo ole mitään. Niitä saa 500 euroa. Onko noin? Kato, se on oikeasti se on niin harvinainen, että sä katoppa, saatko 500 euroa. On jollakin vitu, mitä ihme sfeeri tossa? Poliisitarroilla on yksi teipattuna. Ja saat oikeasti 500 euroa. Ei, kun siis joku alle 2000, 1500 taisi olla. No, mutta se on jo paljon enemmän kuin 500 euroa. No, mutta siis kuitenkin vitun halpa, ettei se nyt mitään arvokas auto ole. Ja siinä oli tyyli, että niinku kakkosvaihde ei mene päälle. Ja eli se oli jo paska. Niin, eli siis ihan varmaan sitten ostaa, niin varmaan aika päreillä. Sitten saat niinku ottaa vaihdelaatikon irti sieltä. Niin. Et sä, mistä sä löydät varaus? Ei löydy. Mutta se on hieno auto. Ajat on sä vaihdat ykköseltä kolmoselle. Se on se ratkaisu. Se on korjaus siihen. Vedetään ykkönen ensin 6 000 ja sitten vaihdetaan kolmoselle. Siitä ei mennäkään mihinkään. Joo, kyllä. No, Allu, pistä vaan päivään, niin vaikka mennään, niin mä tuun käymään. Hei, mä laitan. Iso kiitos, että kävit. All right. Moro kaikille. Let's do this. Kyllä. Thank you. Allu on laittanut Mersuun saatana tommoset vittulliset karjaraudat. Sellaiset niinku Texas Ranger. Texas Ranger. Tää on toi, mitä mä oon toivonut autoon, koska parkkihalli eteen menee joskus kyrpiin parkkia. Niin joo, kyllä. Vittu kolaa tämmöisellä. Pikkasen tönäseen, niin ei tunnu missään. Mä lähden kotiin. Lähde kotiin. Kiitos. Ollaan kuulolla. Kiitos.